Tervetuloa seuraamaan F1-podcastia. Minä ja on jälleen täällä äänessä. Ja tänään puhutaan Barcelonan osakilpailusta ja miten siellä meni. Ja tota, no ihan ensimmäisenä aika hohojakkaa kisa oli vaan. Mitä Chris Joo, paska kisa. Oh yes. Ihan suoraan sanottuna, mutta mm. siis, no joo, tätähän tämä nyt on. Sitä nyt on ollut viime vuosina tai viime vuonna ja nyt tänä vuonna nyt vielä tuo asetelma, että peres lähti kaukaa, Ferrareilla vähän vaikeaa ja näin, niin se avasi sovet maksille. Tietysti, no, mä en aina tykkää sanoa, että helppoa voittoa, koska kyllähän ne voitot pitää, pitää, aina ottaa, vaikka on huono tai, hyvä auto. Siis. Aa, niin maksille kyllä kaikki propsit tosta, että hän ajoi hienosti maaliin ja teki sen, mitä hän piti, ettei niin kaikki pisteet hänelle. Ja, mutta joo, muuten tämä kisa oli vähän semmoinen Barcelona-tapainen kisa, että ennenkin on nähty aika tylsiä kisoja täällä, ja Eli tästä sähinää tapahtui sitten tuolla niin sijoille, sijoille ynnä muut ja näin. Mut kyllä me saatiin ihan hyvä oppia tästä kisasta ja jotenkin mistä päästään kohta, niin Mersujen esiin oli todella hyvä nähdä. Jep, ja siis justiinsa niin kun käydään yleisesti kisaa läpi, niin tänä vuonna me nähtiin toi uusi ratalayoutti, mikä tuotiin takas monen monen vuoden jälkeen ja kyllä se niinku paras sitä, että mitä autot pystyy seurata toisiinsa, ja sitten toi paljon enemmän ohituksia, ei ole nyt statistiikkaa tähän heittää, mutta tuntuu ainakin, että ohituksia nähtiin paljon enemmän. Mutta kyllähän tossa niinku, se, mikä tästä kisasta teki tyylisen, oli just se, että Max karkasi siitä heti, kun kisa lähti käyntiin, ja muut sitten vähän seikkaili takana. Tämä kisa olisi ollut todella jännittävä ja olisi tuonut paljon paremman, parempia viihdettä jos tuota Red Bullia ja Maxia ei olisi ollut, koska sitten me oltaisiin nähty siellä kolme talliin kamppailemassa voitosta, paalusta ja kaikesta tällä viikonloppuna. Et, niin kuin varmasti moni on tällä hetkellä miettinyt, että ihan hanurista, sikatylsä kisa, oliko siitä mitään hyötyä, että se vaihdettiin se rataleijautti, niin kyllä mä sanoin, että itse ainakin, että se oli hyvä juttu, vai mitä? Kyllä, ja, ja siis kyllä mä oon ollut sitä mieltä, että jos palata ja ajat sitten, että se, se, oli vähän silloin, autot tuli hyvin erilaisia kuin tämä mun mielestä vuonna 2007, jos oikein muista, niin mun mielestä tämä muutettiin. Niin silloin autot oli vähän erilaisia. Nämä, se oli ehkä liian yksinkertainen. Ajateltiin silloin, nyt kun tämä toisten seuraaminen on autoilla tullut niin vaikeaksi, niin sit se, niin kuin ollaan puhuttu, niin se mutkahan pilasi siihen niin ohitusmahdollisuudet siihen suoralle niin, tai shikaan, siis, niin hyvä, että se nyt muutettiin. Se vähän auttoi asiaa, mutta silti vähän niin kuin näennäisesti, että aika paljon niitä ohituksia tuli silleen, että tultiin varikolta ja, ja sitä rataa. että, että muuten vähän tylsähköä, mutta niin kuin sanoin, niin hyvä oppi saati tästä kisasta ja tämä on nyt tätä, ei, se, ei sille voi mitään. Ja tässä kaudella nyt sitä, että kausi on ohi niin tuon mestaruustaiston puolesta ja jos haluaa hakea jännitystä tähän lajiin, niin älkää katsokaa sitä, kuka voittaa, niin kisat vaan se, että ketä siellä kamppailee keskenään tiukiten. Ja sitähänkin kamppailu meillä oli tässä kisossa kyllä tosi hyviä. Tuolla keskikasti niin painoi ihan rengasrengasta vasten niin monta kierrosta putkea. Ja sen just toi uusi rataleijohti mun mielestä niin kuin mahdollisesti ihan eri lailla verrattuna aikaisemmin. Lähdetään sitten pureutumaan noihin itse talleihin ja yksi tellen jälleen kerran järjestyksessä. Ja ensimmäisenä Williams. Williamsil tietysti nyt on ehkä, puhuttiin viimekin podissa tästä, että alkaa tulla se realiteetit vastaan, että siellä mitä mä kuuntelin noita kuskia kommentteja, niin molemmat sanoi sitä, että ei niin kuin, mikään ole varsinaisesti väärä, niin huonosti tai näin, mutta se, että siellä pitää niin kuin, löytää se, että et miten sitä vauhtia saadaan, ja Sargent toki sanoi, oli viimeinen tässä kisassa, sanoi, että hänellä oli jotain ongelmaa alusta alkaen, ei oikein ollut vauhtia ja sitten pito ollenkaan, että heidän pitää niin, löytää ne syyt tuohon. Aika moni, äh, niin moni talli sanoi tätä, että toki tämä kisa oli tosi vaikea renkaille, ja jos sitä nyt siellä on sit ongelmaa, niin ei sitä pitoa sit on, ollenkaan, et todella tämmöinen mollivoittainen kisa molemmille, sekä Albonille että Sargentille, ja Sargentissa vähän just se, että mitenköhän, se et toki vähän vaikea sanoa, että jos siellä on ollut jotain syvempää ongelmaa sitten tai näin, että ehkä se on ollut sit vaan laskettelu vaan kokonaan, mutta silleen nyt ei niitä hyviä suorituksia tai niitä pilkahduksia nähdä, mitä ehkä alkukaudessa nähtiin, että on ollut vähän laskusuunnassa hänen suorittaminen. Sama myös Albonilla tietyllä tapaa, mutta se, se että onko enemmän tuosta autosta, että he ovat jäänyt vaan kehitystyössä jälkeen vai mikä, niin sitä on vaikea sanoa. Mutta Williams on ollut iso pettymys se alkaa uh, realisoitumaan se, että se, ehkä he ovat sitten kumminkin se huonoin talli. Kun puhuttiin aiemmin, että Alpha Tauri olisi niin huonoin, niin kyllä nyt mun mielestä näyttää siltä, että Williams siellä olisi siellä valitettavasti sanottu tutulla paikalla. Kyllä joo, Williams ei ole saanut samaa tehoa irti omasta autostaan, mitä Al Alfa Tauri on sitten ehkä, en tiedä parantunut vai sitten vakiutunut tuo paikka tässä mestaruudessa, mutta siis sen, näitkö lauantaina, kun levisi ne kuvat Williamsin auton pohjasta, kun Sargent ajaa fp 3 seinää tai johonkin tuolle hiekalle, se nostettiin. Ei, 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 tullut mulle eteenpäin. Mä... Öö, tota, googlettelet sillä aikaa vaikka tässä se kuva, niin siis tässä näkyy videoversiossa se kuva, niin siis eihän toi näytä toi auton pohja, kun sitä nostettiin ilmaan, niin eihän se siis näytä, että se on samaa sarjaa, että se on F1-auto myös ton tuota Red Bullin auton kanssa. Että sitten Red Bullin auton pohja päästiin näkemään Ferrarin ja Mersun kanssa, kun niitä nosteltiin ja hinattiin on nostureilla edes takas Monakossa, ja siis se, kuinka paljon yksityiskohtia ja kuinka viimeisen päälle hiottu se oli se Red Bulli, verrattuna sitten tähän Williamsiin, missä se näyttää, että siihen ei ole niin laitettu yhtään mitään osia sinne pohjaan lisää, niin siis se niin täysin ymmärrettävä, miksi se auto ei kulje, että oli se Mersun moottori tänä vuonna hitaampi tai ei, niin siis eihän toi auto niinku, tollaisella kehitystyöllä ei mitään saumaa pärjätä. Ja ei näköjään niinku kamppalaa just, just pisteistä nykyään kisoissa ja siitä, että jäädäänkö sinne kuuikköseen vai ei, niin ehkä tuolla on tullut isoja muutoksia nyt Williamsissa tässä niinku tämän vuoden ja tälle kaudelle, niin mä toivoisin, että se lähtisi niinku sitten, ehkä me odotettiin ja toivottiin, että se lähtisi vähän nopeammin, että se näkyisi se muutos jo tällä kaudella, mutta ehkä se tulee sitten vasta tässä tulevina vuosina se nousu. Vilepsillä oli myös se, että itse asiassa tuossa, kun oli itse rallihommissa tuolla päivätöissä, niin tota, tuli uutinen, että siellä rallipuolella Hyundai Talli on palkannut tämän FX Demisonin tälle huonosti tota, lausuttuna, niin, joka oli Williamsille vielä, tietääkseni viime vuonna oli tota, technical director, niin hän lähti sieltä pois, samoin Just Capito, että he ovat olleet tämmöinen niin parivaljakko, joka on mennyt aina paikasta toiseen, en ollut aiemmin äh, tuolla Volkswagenin rallitiimissä, on ollut tota, äh, siellä myös tutkaparina, niin nyt nämä kaksi on jättinyt Williamsin, että siellä on nyt on tietenkin jäänyt tämmöinen aukko siihen, varmasti on korvattu, mutta en tiedä, olisiko tässä sitten niin mahdollisuus siihen, että siellä on ollut vähän vähän niin kuin henkilöstövaihdoksiin, niin sitten on mennyt vähän pakkasekasin, että et, tämä et, varsinkin tätä Demaisodi pidetään tosi hyvänä ja arvokkaana insinöörinä, niin semmoinen ehkä voi olla tuo taustalla, en tiedä, mutta voidaan nyt näyttää, että katsotaan nyt sitten Kanadaa, että et, sopisiko se rata vähän paremmin tälle tallille. Ja mä en tiedä, miten me miten voidaan odottaa enää ja toivoa tuolta talletusta loppukaudesta? Mutta sitten Alfa -tauri, jolla oli oikeastaan, mä sanoisin, ihan hyvä viikonloppu, kunnes tuli sitten toi rangaistuksia muita tietysti Alfa Tauri, mitä alkukaudesta niin ajateltiin, niin johan toi vähän niin, kuin sanoi, että parempaa suuntaa menossa. Et, et sinänsä hyvä, en tiedä, miten toimikseen se yhteistyö Red kanssa, että sieltä annetaan jotain oppia tonne ja tietoa, niin että et Alfa Taurikin on parantunut tässä ää, kauden mittaan. Se, mikä on hieno nähdä, niin Debrisiltä alkaa vähän parempaa suorittamista näkymään, mutta eihän toi ole vielä ihan siellä ehkä, mitä helput niin Helmut, Marko ja kumppanit niin toivoo, mutta toivotaan nyt se, että hän saisi niin kuin jatkaa, että kumminkin keskikastista ei, ei lähelläkään pisteitä, mutta ihan hyvä tasapainoinen kisa, että et, tota... että hän on yltänyt parempaan, ja sitten tietysti Tsunodalla tosi hyvä kisa, ja sitten oli vähän kyseenalainen penaltti siinä lopussa, uh, jos otetaan siihen kantaa, niin mm, ehkä mä sille, että se oli ihan oikeutettu penaatti toki Max, olikohan Max vai kuka, niin teki vähän samanlaisen, olisiko ollut avausmutkas paino vähän sinne sisälle, aika samannäköinen tilanne, korjaus puhuu niin ihan puuta heinää, mutta mut toki toi on se linjakkuus noissa, tietenkin avausmutkan tapahtumat on vähän eri asia, siinä ei nyt niinku ja tosiaan, kovin lausakka, niin kovin helposti Mä sanoin, että, että ihan mä annan synnipäästö siitä penaltista, että mun mielestä se ei ollut niin väärä, mutta silti vaikka nyt sunodaan uh, pisteet ottanut, niin hän ajaa todella hyvin edelleen. Hän on, jatketaan tätä salaa linjaa, mitä on sanonut, että et, et, on yllättänyt meikäläisiä todeteolla. että tulosta tekee ja se just, että hän tietysti on ollut tallis pitkään, niin se ymmärrys tallista autosta kehitystyöstä on varmasti kehittynyt tässä vuosien varrella, kun taas Debris tulee vähän takamatkalta, niin ne pitää aina nuo asiatkin muistaa, kun, kun tota, puhutaan näistä kuljetteista Ja se just saa, että kukaan kuljettaja, mikä mä sanoisin jopa, että niin kun Maxin jälkeen kukaan kuljettaja, joka on tullut F1, ja ehkä Maxkin, niin ei ole valmis kuljettaja sinä päivänä, kun hän sinne autoon astuu ekassa kisassaan. Ja De on ja myöskin niin loistavia esimerkkejä siitä, että se vaatii sen oman aikansa, että pääsee tuonne hommiin suorittaa hyvällä tasolla. Mutta siis Tsunodalta just vielä kans tuohon niin rangaistukseen, eli viisi siitä, kun hän blokkas, äh, blokkasi tota, siinä ykkösmutkassa justiinsa, Joe joutui joutu ottaa sieltä vähän leveämpää ajokulmaa, tai rataa ja sitten sen jälkeen sai siitä viisi niin rangaistus rangaistusta. Se oli tosi, mä sanoisin, ankara rangaistus, mutta sitten taas, että kyllä siinä niin kuin ei tahalteen ei niin ajatettu Joe'ta ulos, mutta ei jäädetty myöskään tilaa yhtään, että kyllähän Joe oli reilusti ohi sitten siinä pääsuoralla jo, et, se nyt oli sitten vähän tuommoinen huono, huono tuuri Tsunodalle taas jälleen kerran ja sitten sen takia tuon aikarangastustakin pudottiin pisteiltä. Että olisiko se sitten pitänyt enemmänkin niin kuin antaa vaan enemmän tilaa tai jotain, en mä tiedä, Mutta se nyt, näitä nyt sattuu aina välillä. Kyllä tuo Alfa Tauri niin kuin, mä tykkään näistä kuski, kuskiparista kyllä todella paljon näistä niin kuin alemman tason talleista. Sitten varmaan tota mennään suoraan vaan niin Alfa Romeo on tähän toiseen meidän Alfa Tau tau, miten me sanoisin, alfa talliin. Näin. Ja siellä Joe ja Bottas, siis voi hyvää päivää Bottaksen tuuria. Siis miten voi olla noin huono tuuri? No itse asiassa, joo, mä... Tuossa oli aika mielenkiintoinen, jos kuuntelin tuossa nuo kuskikommentit, niin jos aika nopeasti se kuuntelin, mutta mun mielestä Valtteri sanoi siinä, että tämä pohjalevymystä mistä nyt puhuttu, että siinä oli jotain häikkää, niin hän sanoi, että se on jotenkin asennettu, mahdollisesti asennettu väärin tai siinä oli jotain ongelmaa. Että silleen jotain, jotain, ton tyyppistä, mikä on aika niin kuin outo, niin kuin suoraan sanottuna. Ja tämä on nyt niin toinen tai kolmas kerta, kun Bottaksella on joku tuolla siellä pohjassa tai autossa on ollut eti kättelyssä niin ollut mennyt mäsäksi tai on jotain ongelmaa ollut, että se koko kisa on mennyt ihan piloille. Aserbaidsanista, oli diffusori, oli diffuusori, joka otti heti osumaan ja näin niin kyllähän tuo on huonolta näyttää. Tietysti se on vaikea tehdä mitään tulkintoja, kun tämä nyt suomalaismediassakin monet on, niin, ja varmaan kansainvälisessäkin mediassa monet on antanut jo aika paljon ra rapaa Eli niin kuin mekin vähän annettiin, että alkaako se olla tässä, ja mitä hän tekee, ja onko Formula 1 hänelle enää tärkeää näin. Mutta sitten se on vaikeaa aina, että jos se oikeasti, ihan oikeasti on tuommoinen niin, pohjalla. Ja se on ollut monta kertaa, että, että, siellä se auto, niin sitä ei pysty ajaa. Hän sanoi, että hän oli koko ajan sekunnin perässä tämän ongelman takia. Niin eihän nyt niin Bottas sit voi siitä pakko antaa synnin päästä mutta eihän tuo tulos liuska hyvältä näytä, kun tallikaveri on siellä pisteellä. Niin mielenkiintoista, mielenkiintoista. Niin kuin Joe pääsi vielä hyppäämään just tuon ohi, eli sai kaksi pistettä yhden sijaan. Sijaa, että olisi muuten kymmenenneksi, eli silti todella hyvä suoritus kyllä se vähän nauratti, kun luki sitä Ilta-Sanomien tota, heti ton kisan jälkeen, missä Botta saakutti ihan alempaa helvettiä, että mitä hän voi häviä tommoselle periaatteessa maksukuskille, kuka on otettu tonne vaan kiinalaisten sponsoria takia. Mutta siis jos Bottaksen auto on rikki joka toisessa kisassa, niin ei se kyllä niinku kuskin piikkiä, sitä ei voi aina, aina, laittaa. Vaikka mekin ollaan välillä ehkä, kun se ei ollut niin selkeä, että onko se autossa ollut vikaa vai ei, niin ei. ollaan niin sanottu tässä podiaikana. aikana. Mutta siis joku ei tämmöisen mielenkiintoisen Tota, niin kuin spekulaation niinku spekulaatio Redditissä, että entä jos toi niin kuin Alfa Romeo, kun viime vuonna se oli ainoa auto kauden alussa, joka oli alle sen tota, minimirajan, minimipainorajan, mikä, mikä, on määritelty, ja ne lisää siihen vissiin painoisia autoon, niin entä jos se on rakennettu liian heikoksi, ja sen takia siihen tulee niin paljon että ongelmia ja juttuja, että jos se lentää joku yksi osa siellä avauskierroksella, niin koko auto on rikki loppukisaaja vaikea sanoa tuo mielenkiintoinen pointti, voi se pitää paikkaansa, että, et näin on tapahtunut. Ja on se mielenkiintoista, että no onhan ollut omat, omat op, niin, probleemansa ja ohjelmassa tällä kaadella, että et, mitä siinä bottaksen autossa koko ajan jotain, mut, en tiedä. Uh, ehkä nyt kun nähtiin, että vähän parempi kisa kuin kumminkin Monakossa, niin et, toivottavasti tämä nyt tästä vielä paranee, mutta arvipaikka bottaksen kannalta, että Joelle isot pisteet, hän sanoi, että auto toimi loistavasti, kaikki ä, tota, rekaiden ä, managerointi toimi loistavasti ja muutenkin auto tuntui hyvältä, niin ehkä siinä on sellainen valopilkaisuus, että noita pisteitä voisi tulla enemmänkin sitten loppukaudesta, että, että katsotaan miten käy. Jep, että kyllä se niinku, kunhan se ei vaan hajoa se auto, niin kyllä siinä on enemmän vauhtia kuin tuolla noissa tota, Alfa taurais Williamsissa ja ehkä jopa Haasissakin. Niin, nyt vaan ku please päästä kokeilemaan niitä. että nyt Bottaksille vähemmän huonoa tuuria, par- enemmän niitä hyviä, hyviä, hyviä tota, ajosuorituksia. Haas sitten sen jälkeen ja sieltä tota, ihan mielenkiintoinen, vaikka vähän vaisu viikon loppuun. Niin, tietysti heillä vaikutti se, että, että lueskelin, että heillä oli toi renkaan kanssa todella paljon ongelmia, että niin kuin nähtiin, ne niin molemmat taas käydä kolme, kolme pysähdys tekemässä kyllä vai niin, niin, siinä hävisivät jo sitten kilpailijoissa aikaa, että tämmöinen ongelma heillä oli kisassa ja tietenkin vauhtikaan ei sillä tasolla ole, mitä se pitäisi ehkä olla heidän mielestään, mutta toi selittää aika paljon heidän tämän, tästä kisasta, että Kreikaakaan oli paljon ongelmia, niin sieltä sitten tuli takki, mutta eihän toi hassikaan, heiltäkin tulee sellaisia välähdyksiä, mutta sitten se on tota, mitä tuolla keskikastissa nyt sitten on, että välillä on siellä on jotkut edellä ja jotkut on takana. Että aika perusliikehdintä, että nyt Haas oli vähän vaisukkoon Tai anteeksi, viimekin se Kyllä toi niin kuin, alkaa putoa tuosta kelkasta. Kelkasta noiden McLaren alppineiden Alpineiden kanssa, kun joka kaus on aina silleen, okay, nyt ne on laittanut tähän kauden alku hirveän iso sitten sieltä aina valutaan niin alaspäin ja alaspäin ja alaspäin, ja sitten jäädään sille huonolle tasolle, että Haas ei, niin ei vaan pääse ylöspäin siinä kesken kaudelta. ei pysty niin kuin, koskaan pitämään sitä alkukauden niin kuin, momentumia ja suorituksia. Ja siis muuten kuitenkin taas, niin hulken periltä loistava aika ajo. Ja oliko hän, tämä ajo sen ensimmäisen kierroksen, ennen kuin muut oli lopettanut, niin hän oli kolmantena siellä. Että... Sitten siellä totta kai painaa lähes kaikki ohi, mutta niin kuin, todella hyvää suoritusta aikaa ajoissa. Ja silloin saatiin kyllä revittyä autosta niin paljon kuin vaan lähtee. Juuri näin, tässä on ehkä semmoinen... Tota, suuntaus tässä kisassa oli aika monen silleen, että monet suoritti aikaa, jos hyvin nämä ja keskikastin tallit. McLarenilla Norris, Alppinella oli hyvät aikaa jo, sitten mutta sitten se realismi tulee vastaan tuolla kisassa, että et, mielenkiintoista, että yhden kierroksen tosi hyvin. Et. tässä vähän miettiä, että missä se ehkä johtuu, mutta toki noihin aikaa joihin saadaan hyvä säpinää, mutta se, että kisassa se osuu sitten se todellisuus vaan vastaan olihan se, että jos puhutaan vaikka renkaista taas vaihteeksi vähän aikaa, niin siis toi on lämpötila, niin kuin sen radan lämpötila oli 10 celsius äh, pienempi sen tota, pilvisen sää ja pienen sateen takia, niin se vaikutti tosi paljon moneen tota talliin ja niiden taktiikoihin, koska sitten esimerkiksi noi niin kovat renkaat, niillä ei tehnyt yhtään mitään tuossa kisassa, mihin sitten tullaan vielä tuossa Ferrarin kohdalla uudestaan, niin Haassilla varmaankin, mä missä itse asiassa tonne tänä kolme stoppia vetini. Niin siellä oli varmaan sitä samaa sitten tossa kisa aikana McLaren sen jälkeen ja Norris uskomaton suoritus tuolla tuota aika ajoissa ja Piastrilta kanssa tasasta, tasasta hommaa koi viikonloppu. Mielenkiintoinen kommentti oli Norrisilta tossa kisan jälkeen, niin hän sanoi, että, että ihmisillä aika niinku suoraan sanoi, että, että ihmisillä tai niin, oli ihan liian kovat odotukset ehkä heitä kohtaan, että vaikka tätä ekan kierroksen osumaa olisi tapahtunut, niin he ovat, heillä olisi todennäköisesti ollut vaikeaa pysyä kymmenen parhaan joukossa. Pisteille ajo oli heidän tavoite silti, vaikka he lähtivät kolmannesta ruudusta. Että Aika mielenkiintoista, että sielläkin on vauhti vähän hukassa, ja Piastrikin sitten sanoi, että ei sitä vaan vauhtia ollut. Dayton McLaren, vaikka heilläkin on pieniä valopilkahduksia tullut, niin kyllä sielläkin sitä vauhtia puuttuu, että mikä se syy on, sit niin vaikea sanoa, ja heillä varmasti päivyspaketteja tulossa ja myös hekin autokehittävät, kehittävät. Mut kyllä tuo Norrisin kommentti mua on vähän ihmetytti, että luulisi, että siellä nyt sillä niin perussuorittamisellakin niin pisteet, jos kolmannes ruudus lähtee, niin voisi olla aika niin realistinen tavoite, mutta ilmeisesti se oli sit, niin kuin, tavoite, että pysyisi vain pisteellä, mutta sitä me ei ole päästy näkemään, että Norreksen kisa meni pilalle tässä rytäkässä, mutta niin kuin sanoin, että Piastri on hyvä, hänkin tottuttelee ja hyvä kisamista, tuolla autolla varmaan aika, aika tota, perussuorittamista ja hyvää sellaista. Niin, just tässäkin kisassa ei vaikuttanut, että siinä on niinku ongelmia siinä autossa, että vauhti vaan, vauhti vaan romahti sieltä. Että he sanoi itsekin, siitä mä oon tykännyt kyllä tosi paljon, että aina kun tulee noita valonpilkahduksia, niin pelataan sille oikeasti, että hei, et nyt meillä kävi hyvä tuuri ton sään kanssa siinä aikaa, joissa se auto toimi niin sääolosuhteissa ihan täydellisesti. Renkaat saatiin täydelliseen ikkunaan ja sillä saatiin noin hyviä suorituksia Norikselta siihen Q3 ja melkein eturivin lähtöpaikka. Mutta sitten totta kai kävi huono tuuri, kun siinä oli kolme autoa peräkkäin, niin tota, eka oli Sainz, sitten oli Hamilton ja sitten oli sen takana niin Norris. Sainz hidasti, Hamilton hidasti, Norris ei ehtinyt hidastaa ja sitten sen teki koko kisa pilalla. Ja kyllähän Norriskin, niin kuin mä tykkäsin tosi paljon myös siitä, että se sanoi, että joo, että Max tulee ohittaa hänet kahdella kierroksella tässä kisassa, että vaikka hän lähtee kolmannesta sijasta. Ja kyllähän hän ainakin yhden kerran ohittikin, niin et ollaan niinku realistisia silti ja osataan vähän heittää huumoria tuosta tilanteesta ja tiedetään, että mihin oikeasti pystytään. Ei lupailla liikaa niin kuin tämä meidän seuraava talli. Ja siitä sitten suoraan Alpine. Ja ei ollut pelkästään fluukki oikeastaan, mä sanoisin se, Min niin Monaco, että kyllä toista autosta siitä on paljon tehoa. Nyt vaan on kiinni siitä, että saadaan se kaikki revittyä irti, niin ihan positiivinen viikonloppu oli myös tämä Barcelona. No juuri kun tuossa puhuin tuosta, että he suorittivat hyvin aikaa, jos se sitten vähän tippui, niin OK oli sitä mieltä, tai sanoi, että sitä, se mahti vaan katos niin kisaan mennessä. Ja sitten kun toimit, tai kisassa, ja kun toimittaja kysyi, niin että mistä se johtuu, niin he sanoi, että, että, heillä on luultavasti se tiedossa, että odottaa että nousu suhdanneesta hyvä Kanada GP, että, että mielenkiintoista sitä ei lähtenyt avaamaan, sit ok, että mistä se johtuu, että aika jos mentiin hyvin, mutta kokonaan katosi äh, tuolla äh, kisassa sitten, toki hän sitten sanoi myös, että et tämä kahden kisakombo on so, äh, onnistunut heiltä hyvin, että sinänsä miten, niin kuin nähtiin monakos loistava sijoitus, ja nyt te kumminkin pisteet kotiin, niin ei ole ihan, ihan tajuttoman surkea, että halusi pitää sen mielessä äh, Gasselillä vähän sama juttu, että se vauhti katosi koko, niinku, molemmista autoista, että siellä on vähän saadaan tehtaalla miettiä, että mikäköhän tässä on, mutta tietysti vaikea kisa näiden takia ja, ja näin, että siellä on kovinkin kovia autoja niin, niin, niin kriinillä mukana, niin heillä tuli tällainen, tällainen viikonloppu ja alku, ei mikään katastrofisuoritus, että hyvät, hyvät tulokset heille ja Alppinen alkaa, niin kuin sanoit, niin näyttää vähän parannemisen merkkiä. Ja se taso tuu ja justiinsa toi niin kuin suoritustaso myöskin. Tässä pitää myös muistaa Alppinen tasosten tallien kohdalla se, että meillä on tällä hetkellä neljä tallia, jotka kruisailee tuolla ylempänä ja sitten tulee loput, että se on aika niinku isok, isoksi noussut se ero noissa, niin jos Alpine taistelee justiinsa sen sijoista, että sanoisin sijoista 7-10, niin ne on niinku hyviä sijoituksia heille, ja se tarkoittaa, että heillä on ollut hyvä viikonloppu ja sillehän noin kuski ajokit tänä viikonloppuna niin ei siellä niinku tavoitella niitä podiumeja joka viikonloppuna, koska se ei ole vaan, ei ole vaan tilaa siellä podiumilla, kun ne muut audut menee vasemmat ja oikealta ohi joka kisassa, vaikka ne lähtisikin takaa niin kuin tässä kisassa. Onko sitten muita vielä Alpinesta muistalleista vai hypätäänkö Ferrariin? Ferrariin voidaan hypätä. Sieltä taas vielä hmm. kiinnosti juteltavaa. Se siis Mä, mä oikeasti mua sattuu aivoihin, sattuu päähän ja siis niinku... No ei nyt ollut niin paha taktinen mokaus, mutta sitten taas niinku oli taas sellaista. sellaista. <tos> oli <coughs> se <sellaista, tos> taas, taas TikTokissa tuli joku se Xavi, vai mikä sen nimi, että joo, joo mä muista, niin se ei jotain sekoilu, niin vitsi, mä en ymmärrä, niin puhuttu, että miten saa pitää sen duuni, <coughs> <me tos> mä en <coughs> ikinä nähnyt <coughs> niin kassalla olevaa <coughs> insinööriä, et joku siinä, pakko siinä olla, että hän on joku luottaminen siellä tallissa, että On sanonut, että, oliko se viime kauden jälkeen, kun silloin oli kans, että se oli Xavi ulos tallista, niin hän oli itse sanonut ja puolustellut, että, hän on, että Xavi on ainoakin, hän luottaa tuolla tallissa. Ja täytyy muistaa, että kaikki strategiapäätökset, että hän yleensä ei tule tuolta kisainsinööriltä, vaan se tulee strategia tiimiltä ja kisainsinööri on vaan se henkilö, joka kertoo sen sille kuskille. Eli häntä ei voi aina pistää bussialle, mutta... Kun se tapa, no, miten nuo että... asiat niin. kommunikoidaan Leclercille, niin mun mielestä se on, niinku, se on isompi ongelma kuin ne itse taktiikat, taktiikkamukat. Niin. niin, esimerkiksi siinä oli se, että Leclerc kysyi, että hän haluaa softeille, ja sit, tai eka box boxi sitten tota, sanoi, että hän haluaa softeille, ja sitten tota, se sanoi kopi, ja sitten Leclerc oli vähän, että no tuukset sisään tässä vaiheessa, no, sitten hän tuli, sitten kun hän oli siellä... <laughs> se se sieltä niin sitten se Xavi sanoi, että joo, me laitetaan nyt ne kovat. Silleen. Ei päässyt enää vaikuttaa, niin, niin. me laitetaan niin. kovat renkaat sulle. Ei mä softit, okei, laitetaan softit. Sitten saa ajaa sisään. Joo, me laitetaan muuten kovat sulle. Joo. Ja siis tää, ei. toi, toi okay. moka johtuu siitä, että kato, kun ne oli jo kovien kanssa siellä varikolla, niin sit ne urpatteita niin. tajunnoi, että siinä kohtaa hei, te voitte vielä vaihtaa. Te voitte kävellä takaisin, sinne ja te voitte tuoda ne softit sieltä. Et niin. jos kuski noin sanoo, niin kuunnelkaa sitä kuskia, että minkä takia Leclerc lähti, mä en tiedä, Näitä tätä siinä kisassa, mutta siis lähti kovilla renkailla kisaa. Kovilla tai. Ei kun vaan, oliko se Sainz, Mä en muista, kumpi Lähti kovilla renkailla tohon kisaa ja hän vaihtoi kymmenen kierrosta ennen Hamiltonia, niin toiset renkaat Jaa. alle, vaikka Hamilton lähti softell. Eli kovimmat renkaat vaihti kymmenen, kerrosta, kymmenen kierrosta aikaisemmin kuin. Tota, Oikein pehmeämmät. Joo, se Hardi oli huono kisassa, mutta silti miksi sitten niinku, pitää nyt oikeasti se soveltaminen, mistä mä puhuin viime, viime jaksossa, niin siis soveltakaa niitä taktiikoita. Se kisan aikana tilanteet muuttuu. Tuon pitääkin sanoa, että helppo täällä huudella, että siellä käydään käydä niin, tosi tarkkaa palaverensä läpi, että mikä on se paras taktiikka, ja että ja vilreikään lähdetään, niin kuin että heille se, vaikka että maksikin, mennään kohta Maxiin, mutta hekin sanoi, että tämä että, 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 että lähti kovalle liikkeelle niin että haettiin, että se voisi olla se paras taktiikka, sitten heti huomattiin, että ei toimikaan, hävitään liikaa aikaa, syö jotain yhtä enempää hardeilla, ja sitten kumminkin käytiin varmaan se läpi, että meillä on mahdollisuus kuitenkin vaihtaa nämä tässä, että et, et rengas kulma riittää ihan hyvin silti, Ää, niin se väärä valinta tuli siinä niinku heti, heti totta toteen, mutta joo, joo leclercilti tietysti vaikea viikonloppu, että vaikea, että sieltä ei niinku päästä nousemaan. Se yllätti isosti. Sanoi, Joo, ja sanoin, että ei autossa varsinaisesti mitään ongelmaa, että ihan hyvin se toimi, mutta sitten jotenkin vaan ei saatu sitä vauhtia tota realisoitumaan siinä kisassa. sait sieltä toki semmoinen ihan mun mielestä hyvä suoritus, jos otetaan, peilataan siihen Mercedekseen ja ovat ottaneet steppejä eteenpäin, niin toi oli tommoinen torjuntavoitto, mutta kyllä se varmasti rastaa, että hän joutuu niin körötellä tuolla niin se kärjen ihan oikeastaan aina siellä 5-6 parhaimmillaan neljä tai jotain tämmöistä, niin varmasti ottaa päähän. Ja sitten purkautuu tietysti sikisana aikana, että yritetään nyt jollain tavalla edes niin tätä taktiikkaa silleen, että meillä on mahis. Mutta sitten jos ei ole, niin eihän tietysti siellä muurilla pitäisi olla semmoinen asenne, että niin realistinen asenne, että ei me voida, että meidän nyt pakko ajaa näistä sijoista. Just toi, että kun Science pelattiin pelatti ulos taas podiumilta sillä, että Pistettiin liian aikaisin vaihtamaan renkaat verrattuna Hamiltoniin. Hamilton oli siinä kohtaa isossa se tärkein haastaja. Ja sitten vielä loppukisassa, niin siis, mä en usko, että millään taktiikalla olisi niinku riittänyt siihen, että kun Peres oli tulossa sieltä ohi. Niin peres vaan painoi sitten kylmästi ja se oli siinä. Niin <laughs> ja sain, se aiku, kuulostaa todella epätalouselta siinä radiossa siinä kohtaa. Ja siis, sekin oli jännä toi Leclerkin niinku se aika kun hän valitti siitä autosta, että kaikki on hajalla ja sitten piti, he vaihto kaikki osat siihen autoon, Tyyli, niin kuin, oliko se moottorikin ja muu vaihdettu, ihan vaan, että saata sitten jo niin kuin, asia korjattua, mutta siltikään ei ollut vauhtia. Hän, niin kuin, mä olin ihan varma, että hän tulee samalla nousee sieltä takaa niin kuin Peres, mutta ei, ei, ei mitään niin kuin, suuntaa ylöspäin sitten ollut tuossa kisassa, ja loppujen lopuksi vain pisteestä ulkopuolella, mikä oli iso yllärin. Joo, tietysti tuo rata ja sitten loppujen lopuksi ei. Seuraamiseen päästään, kun astu Martti, niin voidaan puhua siitä enemmän, niin just seuraa monet kuskit sanoi, että seuraaminen oli tosi vaikeaa, että vaiputti jopa autoon niin kuin sillä tavalla, että siellä osiin saattoi mennä rikkiä, että sitten ei, niin kuin kohta voidaan puhua, alussa näin, niin, niin se, että sitten varmaan tuodaan se auto maaliin, mikä on aika tylsää, mutta tällainen asia oli, monet kuskit nosti esiin, että seuraaminen oli tosi vaikeaa. Toivotaan, että se nyt oli se ainoa, että se oli niinku ratakohtaisia ongelmia tuolla Ferrarilla, koska kyllä mä haluan nähdä, että Ferrari taistelee näiden kahden seuraavan tallin kanssa loppukauden ajan, niin se pidetään jännitystiiviin tiiviinä sitten tuossa muussa, muussa kuin siinä ykkös tallissa. Sitten Ei. tota, no mennään Aston Martinin vaan suoraan. Tää oli aika jännittävä viikonloppu. Alons on ensimmäinen iso moka tällä kaudella. Joo, tietysti mä just sanoisin, tai just mietin tuolla Monacossa, että toi ajaa ihan supermies, kun se ajoi siellä, että äh, pakko sen mukaan jossain vaiheessa tulla, ja nyt se tuli, eikä mikään katastrofi onneksi tallille. Äh, jos puhutaan kisasta, niin mielenkiintoista oli, että se vauhti oli nyt aika kesyä, äh, että siellä oli, sitten vaan tuoda autot, autot, niin hyvillä sijoilla maaliin, kuitenkin muistetaan, että kyllähän noin sieltä, millä kuudessa, oliko, oli taisi olla tuolla, niin, niin, niin tota ei ne mitään niin että se on tämmöinen torjuntavoitto viikonloppu, ja sitten jatketaan tästä, et edelleen niin kohdalla muista muistan siitä, että hän ei ole keskeyttänyt kertaakaan, ei ole tullut niitä suuria pistemenetyksiä, hän on ollut jo loistava tässä siis, hän, siis ihan mitä kautta ja sano, ihan mitä tahansa kautta Alosoduralla ajattelee, niin, niin hän varmasti monena kautena niin tuommoinen rivistö, mikä hänellä on ollut että kisaa, niin hän olisi ottanut sen niin kuin anytime, niin tietysti silloin vaan jo mestaruusvaisilla Renault, toki silloin oli voittaja auto ja näin, mutta siis se, se, että ei ole isoja tullut ja nyt tuli tämmöinen torjuntavoittokisa, niin ei tuossa mun mielestä ole mitään suurempaa hätää tallilla. toi auto maaliin ja hyvä, tai lainas melkein ihan hyvät pisteet. Niin, just toi, että auto kestää kyllä hyvin, mutta kyllähän nyt niin pahasti ollaan jääty. Että tosissaan siis putos mestaruudesta ja tallini kolme sijalle. Jäätiin Mersulle ja... Mersu, jos huonosti käy, tai hyvin riippuen taas, kumpaa tallia kannustat, niin Mersu menee menoja ja sitä ei enää kiinni saada tänä kautena. Mä mutta siis, vielä sano, vielä sanoa. Tämä on spekulaatiota. Mä, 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 uskon vielä, että Aston, Aston, pystyy, pystyy vielä tästä nousta, mutta Alonso on tosi harmillinen mukaan harmilliseen paikkaan, koska mä uskon, että hän olisi voinut siellä kärjessä niin luoda paljon jännittävämpää kisaa ja muuta sit tonne. sitten tonne, mutta sitten se kyllä yllätti, että tällä autolla ei pääsen niin ylöspäin nousemaan, mutta onneksi se oli muillakin talleilla sitten tuota, Russell ja peresi luku niin ongelmana. Että siellä muissakin talleissa noustiin tosi huonosti, että ehkä tämä ei ollut niin täyskatastrofi siltikään. Ja kyllähän just tu katsoo noita niin molempien kuskien loppupisteitä, niin viime kaudellahan tämä olisi ollut niin kuin tallin parhaita kisoja mikä on vieläkin niin kuin ihan uskomaton statistiikka. Sanoit sanoisit että hän tosiaan siis sanoi, että pitkään seuraaminen niin olisi maarantanut auton sille, että pohjalevy olisi mennyt rikki, niin hän ei halunnut osia lähteä rikkomaan, vaan toi auton turvallisesti maaliin ilman suurempia ongelmia. Tällainen niin tämmöinen viesti, jos nyt muistan oikein tuossa, niin oli hänellä, niin aika mielenkiintoinen just tosiaan, että jos tämmöinen tilanne on, niin sen takia se, se seuraaminen hän oli hänen mielestään ihan niin mahdotonta, niin ei sitten lähtenyt rykimään niin sanotusti. että tietysti äh, alo on päänyt tässä kisassa strollista, niin loistava kisa oli alus kolmantena ja sitten tuli sieltä alas tietysti. Niin, niin, tässä kisassa varmaan hänkin osiltaan niin, ää, kärsi samoista ongelmista toi auton maaliin, voitti Alonson ja näin, vaikka sitten Alonsi lopussa sanoi, että hän ei lähde vaihtamaan, mutta niin, niin nyt hyvä viikonloppu mun mielestä että hän näytti vähän valopilkahduksia, että ei mikään ihan överisurkea kuski ole. Niin, ja aika, aika hyvin summattu, Stroll niin kuin korjasi potin niin sanotusti, että Alonso oli huono viikonloppu, Stroll maksimoi oma viikonloppunsa. Et kun katsotaan tuota lopputulosta, niin siellä oli Ferrari, kaksi Mersu ja kaksi Red Bullia edellä, ja sen parempaan ei olisi pystynyt, en usko, että välttämättä Alonso olisi pystynyt tällä rannalla, vaikka olisi sieltä top kolmosesta tai vitosesta lähtenytkin kisaan. Niin se on, se on, kiva huomata, ja yhä toi siis vielä se pitää sanoa, että siis tiimipeli ihan uskomata tuolla tallissa, että just Alonso heitti radioon tuossa lopussa, että, että, mä otan vaan pientä väliä tuonne takana tuleviin, että älkää, älkää säikäyttäkö trolli en ole ajamassa hänen ohi enää tuossa loppukisassa, peräkkäin vaan maaliin, ei mitään, ei mitään hätää. Noita on aina niin kiva, kiva kuunnella. Mennäänkö me sitten tähän talliin, joka on nyt palannut takaisin? Mennään vaan mut hei, mä en ehkä lähtisi. Okei, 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 otetaan Taiwan. viime kisassa niin sanoin, että Mersuet vähän niin ei ole vielä pysty sanoa, että ne on niin tullut takaisin. mä vähän sanoin, että ne ei ne päivitykset ole on niin onnistuneet. Nyt kyllä tässä kisassa näytti, että, että ihan loistamalta, että ne on oikeasti onnistunut. Russell sanoi, että seuraava kisa on mahdollisesti odottavissa, odottavissa uutta päivityspakettia, ja hän sanoi myös, että tota, Mercedes on ihan niin paras gridillä kehittämään autoa, niin jos tuo tykitys nyt jatkuu, niin kyllä Aston Martin jää jälkeen. Nyt puhutaan tietysti tästä Espanjasta, mistä kun lupuu, kuulee näitä kuskia kommentteja, niin monella oli just äskeisäkin sanoit, että ongelmia, niin mä mietin vaan sitä, että oliko tämä nyt vähän spesiaali case, että Kanadassa palataan vähän vanhaa, että, että, olisiko siellä Aston Martin sitten lähellä ja sitten näin. Mutta tässä on tietysti se vaara, just mitä sä sanoit, että meillä menee menoja niin Aston Martinin näkökulmasta, että jos heillä tulee seuraava kisa jo niin uusi päivityspaketti, tämä vaikuttaa onnistuneelta, niin, niin, niin varsinkin se, että jos Mersu pysty löytämään siihen ongelman, äh, ongelman ratkaisu, mitä muilta alle oli tässä ongelmana, just tämä seuraaminen ja näin, että heidän ei ota, ö, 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 ei ota niin isoja ongelmia, niin sitten se on todella hyvä, ja myös tiedetään, mitä hyvä esimerkiksi tuona renkaiden huolehtimisessa, niin tota, se on tietysti hyvä, hyvä paketti, ja, ja, Rasselkin on nopea, niin varmaan tietenkin voi toteutua se, että Mersu ottaa ehkä selvin mistakein tähän niin kakko, kakkostalliksi tai toiseksi parhaaksi talliksi. Niin tää, käytännössä tämä viikonloppu meni aika lailla just niin kuin oletti. Ainoa totta kai, että oletin, että peres olisi siellä ihan selkeänä tokana ja sitten merkitys olisi ollut siellä kolme ja neljä. Mutta siis itse kisassa, vaikka lähti Russellin edeltä, niin ei saanut niin hyvää ehkä starttia, sitten ei päässyt ohittelemaan ihan sillä lailla, mitä olisi olettanut Red Bullista, niin peres sitten jäi. Niin siis Russellilta ihan uskomaton startti tuohon kisaan, ja siis pelasi niin hyvin sen ekan mutkan, että veti sieltä tota, ri, sivusta radan ulkopuolelta, ohitti ne tolpat, mitä tartti, varmisti sen, että ei ohittanut radan ulkopuolella ketään, vaan palasi saman auton taakse. Ja ekal kierroksella oliko se kuusi vai jopa seitsemän ohitusta, niin siis ihan uskomaton, ihan uskomaton lähtö. Ja si siitä palkinnokset loppujen lopuksi podiumi. Samoin Hamilton, niin siis ohitettiin heti alussa Norris, se jäi sinne niin kuin valoihin saman tien. Hamiltonin tapaan loistava startti, mitä on nähnyt tässä vuosien varrella niin kuin satoja. Ja kyllä tämä talli niin kuin näyttää taas sen, että se auto, se kehitetään viimeiseen asti, hiotaan just niin kuin pitää. viime vuonna tämä oli tämä Barcelona kans, se ensimmäinen valonpilkahdus siinä pomppuautossa. Silloin oikeasti oltiin niin johtiko kisaa pari kierrosta tai muuta, kuin Verstappi oli käynyt varikolla, niin sama homma jatkuu nytten, mutta se mikä viime kaudella oli, niin seuraavassa kisassa sitten taas, kun mentiin eri radalle, en muista mikä silloin oli Barcelonan jälkeen, niin sitten se taas tuli vähän alaspäin se taso, niin nyt meillä niin. saattaa olla kyllä se tilanne, että Kanada ei olekaan niin hyvä. Ja onhan toi tietysti tämä kehityskäärä nyt, kun tämä on lähtenyt näin ylös, niin, niin tietenkin tässä herää sekin ajatus, että olisiko se sitten kiva, että, että jos tämä kehitys jatkuu, uskaltaisiko jopa sanoa, että viimeisissä kisoissa, niin Mersu voisi olla tietyssä olosuhteessa haastaa jopa Red Bulliin, että, että, sitä odottaa tässä nyt vielä Toivotaan niin, että jos se tulee Red Bullille vähän ongelmaa, että aika sepa epäonnistuminen, kisassa tulee hämiki, niin olisiko Mikki niin nopea auto siinä tilanteessa, että Red Bull ei pääsisi nousemaan sinne takaisin kärkeen, että sitähän me tietysti tässä toivotaan. Ja kyllä sitä toivoa ehkä tämän sarjan mielenkiintoisuuden kannalta. Että Merfus tekee hyvää työtä, ja kyllä mekin tässä podissa jo aiemmin puhuttiin, että Mersu tulee kehittää autonsa hyväksi. Että mekin jotain tästä lajista tiedetään, vaikka joku katsoja sanoo, että ei tiedetä ihan hirveästi mitään. Tämä aina muistaa, että siis me ollaan vaan faneja, että katsoo vapaa-ajalta laji. Että me, ei, me, ei, me ei, kukaan maksa myöskään tästä vielä, tästä analyysistä, niin tota, ei, ei voi liian tosissaan ottaa jokaista sanaa myöskään. Ja mielipiteetkin saa vaihtua. Että kyllä toi niin kuin, Mä näen, että tänä vuonna Mersu tulee loppukaudesta haastaa enemmän jopa Red Bulliin, mitä viime vuonna. Kyllä sieltä tuli se Brasilian voitto sitten kaikesta alkukauden ongelmista huolimatta niin viime vuonna. Mutta se, että tapahtuuko tarpeeksi aika sinne, niin tapahtuuko se ennen, kun Red Bull on varmistanut ton tallimestaruuden. Ei varmasti, niin, niin, Todennäköisesti siinä just nähdään niin, että Red Bull tykittää sen tallimestaruuden tohon tota kesäkauden jälkeen tai kesätauun jälkeen se lyödään lukkoa, sitten lopetetaan auton kehitys siihen, ja sitten Mersu voittaa loput kisat. Et se voi olla aika niinku isokin, isokin, muutos siinä, kun Mersu hakee sitä loppukaudestakin, että millä taktiikalla ja auton kehitystyöllä he lähtee sitten tuohon kauteen, koska onhan tämä niin Mersun tallin tavoite tällä hetkellä on antaa Hamiltonille se kahdeksas mestaruus. En sano, että he kieltää se myöskään rasselia, mutta et, et sehän on se tavoite. Ja... Mutta hei, tässä näin. Niin, tota, se vielä tähän, että mehän ei ole nyt tässä vielä puhua, on mennyt vähän ristiin noi, tota, meidän leo- nautukset, mutta tässä oli jännä puhua, että Hamiltonia niin on tässä vielä tässä Ferrarille, niin mitäs tota, uskaltaisiko tehdä tämmöisen muuvi? no mä sanon tohon noin, että toi on niinku tyhmi juttu, mitä mä ikin kuulu. Ihan suoraan. F1, F1, F1 se on ennenkin tapahtunut hulluja asioita. No. Se, se oli, se oli uskomaton, että esimerkiksi Alonso vaihtoi viime vuonna Aston Martinille. Se haukutti ihan pystyyn se Tota juttu. Samoin Hamilton, se on edelleen ehkä yksi kritisoiduimpia muuveja, kun hän siirtyi McLarenilta Mersulle sillä aikoina. Mutta tässä vaiheessa uraa kuuden mestaruuden ja seitsemän tallimestaruuden jälkeen, mitä hän on voittanut tuo Mersulla, niin mitä hän hyötyy siitä, että hän menee kahdeksan vuodeksi sinne Ferrelle vähän kokeilemaan. Et josko hänen, hänen niinku osaamisella ja kokemuksella sieltä irtoisi se tota, mestaruus tolle tallelle. Mutta ei me voida sanoa ikinä, että mitä, mistä me tiedetään, että Ferrari on seuraavalla kaikkaudella paras talli. Toki se ei näytä sieltä, mutta you know, kyllä siellä jos ne oikeasti hävyttöniinkaan neuvottelee, niin he jotain korulauseet siinä sanoo. Ja sitten tämä on mun mielestä kaikista isoinen. Kyllä joka, joka näytöksi kuljettaja väitän, että haluaa ajaa Ferrarilla, jos semmoinen mahdollisuus tulee. Ei ehkä Hamilton tässä vaiheessa on niinku pakotettu siihen muuviin, mutta jos tulee semmoinen olo, että haluaisi vaihtaa talliin, niin onhan se Ferrari ihan niin selvästi, että kyllä tässä voisi olla tämmöinen, mutta en mäkään pidä todennäköisenä, mutta silleen ihan hauska tuommoinen huhutasku tuohon kohtaan. Ja siis tuohon nyt te heitetään samaan perään, siis kuulitko siitä, että Helmut Marko kertoi tai vahvisti, siitä oli huhu silloin syksyllä, niin, että toi Christian Horner olisi mennyt tallipäälliksi Ferrarille ja hän oli ihan sopimus, sopimuksessa ja sai sopparin, sopparitarjouksen sieltä Ferrarilta silloin, kun Binotto herättiin pihalle. En ole kuullut tästä siis toi oli niin kuin, to, tu mä jotenkin niin kuin että Horner, sen mä jotenkin näkisin, että hän saattais mennä Ferrarille. Mutta esimerkiksi ää, ajatellaan tällainen, tämä tää, tää, tää tota teoria, varmaan Redditistä taas luvin tän, niin siis, että kun tämä nykyinen soppari Maxilta päättyy Red Bullin kanssa, niin he lähtis yhdessä Hornerin kanssa Ferrarille. Eli Max ja Horner Ferrarille. mm se olisi tosi, tosi mehukas mun mielestä, että he ottais sieltä, niin kuin, mä en tiedä, oletetaan, että Max voittaa kaikki mestaruudet siihen ennessä, niin sitten joku 8-9 mestaruudensa Ferrarilla ja päättää siihen uransa. Se olisi semmoinen niin en move, mutta ei, ei, mennään niin, noihin sitten jollain välijaksolla myöhemmin. Joo, no, sekin on tietysti korostaa, jos ajatellaan, että Max voittaa tämän kymmenen bestaruuttia, niin sekin tarvitsee oikeasti. Hän on ihan kävi älytön tuuri silloin, kun se sai ihan voit, niin auton, mikä on nyt Maxilla, että, et se pitää jatkua niin jatkuu tässä niin urallaan, että se on se voittaja-auto, koska ei hänkään niin kuin enää niin kuin ihan liikoja pysty taipoamaan, vaikka onkin maaginen sen takia just on tosi vaikea, olla ollaan puhuttu, että mi mihin tallissa meet, niin silloin hemmetti he iso merkitys. Niin kuin se menisi niin siellä uran parhaimmin hetkillä. Mutta tuota, näin se vaan menee. niin on 15 vuotta huonoa ura, urapäätöksiä. Nyt se tuli se, <laughs> melkein voisi sanoa, että ensimmäinen onnistunut, onnistunut urapäätös. Toisaalta se McLarenillekin siirtyminen ja voit, mestaruuden voitto 2007 on ollut ihan uskomaton. Ja mä sanoisin jopa, että helppo suoritus. Mutta sitten oli just ne ja Lewis Hamilton totta kai vei puolet tallin pisteistä ja näille ja noille. Niin, se on just, just, vaikea siinä. Hamilton ei olla nähty ihan loistava talentti. Ehkä Alosoka ei odottanut sitä silloin, että hän, hänestä tulee niin hyvä. Ja, ja tota, sitten oli kaikkea sääntöä siellä sitessa, ja oli eri ja Silti ei muista, miten se mestaruus päättyi. Voidaan tehdä tästä ihan podi just puhuttiin tässä ennen lähetystä että pitäisi tehdä, mutta pitää muistaa, että yksi piste, siellä oli Kimi voitti yhden pisteen, ja Alonso ja Hamilton oli tasapisteessä niin pienistä marginaalisista kiinni, samoin myös 2010, 2012, miten lähelle se Alonso mestaruus jäi, että et sitä ei vaan, ehkä, tietenkään siellä sarakkeessa ei ole vaan kaksi mestaruutta, vaan näin, mutta pitää muistaa ne, että mitä pienestä asioista ne on kiinni, että Alonsokin voisi olla vaikka nelikertainen tai viisikertainen maailmanmestari. Niin oliko se niin, että jos Alonso olisi saanut uransa aikaan 10. enemmän oikeina vuosina, niin hän noista neljän kertainen Tai viisin kerta. No. Se oli joku tämmöinen niin. siis. Niin kuin ihan uskomaton niin. statistiikka. Mutta tämä on tosi mielenkiintoinen aihe. Mä sanoisin, että palataan tähän justiinsa, kun meillä tulee näitä väliviikkoja, milloin ei ole kisaa, niin voidaan sitten oikeasti uppoutua tähän. Ja tässä vaiheessa muuten vielä niin pienet pahottelut. Me ollaan saatu siis Spotifyssa muutamisen kommenttiin ja noita pyyntöjä. Mutta mulla siis kesti näin kauan, että mä löysin, että mistä mä lähden sieltä Spotifyn sovelluksesta. Eli sen takia me ollaan vastailtu näillä jaksoilla niihin. Mutta hei, ei mitään hätää. Me aletaan ottaa noita teidän pyyntöjä ja kysymyksiä, vastauksia, kommentteja tästä eteenpäin sitten. Voidaan me tässä lähdetä jälkeenkin vastaan. Joo, tuolla oli pari jotain juttua, niin katsotaan niitä tuossa ihan jakson lopussa vielä tänään, jo tässä jaksossa. Nyt Red Bulli, Nyt mennään sinne. Tietysti Red Bull huippu, huippu viikonloppu Maxin osalta, ei mitään ongelmia niin kuin mä sanoin tuossa tota, podialussa ja just se, että ää, propsit siitä, että vaikka on ylivoimainen auto niin kuin toistanut itteen, niin se, että se auto pitää kuitenkin tuoda punnia maaliin ja ei tehdä virheitä ja näin, se on maksin tosi hyvin sanoi, että auto toimi kuin tanssi sitten toi peres, et, et, joo, niin kuin sä sanoit taas puolesta, tuossa Mersu-osiossa äsken, että ihme, että siellä ei sit kumminkaan riittänyt ihan loppuun asti toi meno, ja kyllähän toi peresi, niin kun, just mä sanoin vielä parikin asiat, että tämä mestaruustaistelu on elossa, niin nyt mä uskallan kanssa sanoa, että ei se kyllä enää ole, että ihme virheet tulee aina aika ajoissa, Miks, mit, mitä niin oikeasti, että nyt Peresin vuosi, niin, niin ja vielä eri mutkassa kuin missä kaikilla muilla on. Siinä on se yksi vaikea kymppimutka, missä kaikilla oli ongelmia, mutta sitten perässä jossain ihan toisessa kohtaa. Mi mitä ihmettä, että ei, ei se nyt aika ajoihin voi kaantua tämä koko homma. Ja nyt sitten tietysti, jos katsoo tietysti muiden nousua, niin kun takamatkalta, ää, jotka oli tämmöisellä ensimmäisellä paremmalla tallella, niin se oli vaikeaa, että kyllä se perässä niin suoritus siihen nähden oli ihan ok, mutta mut joo maksista jäädään, maksi takoa niitä voittoi, nopeampi kierroksia ja perestyt onkin ottanut se pikisiä rooli. Et harmittaa, näin se vaan menee. Niin, just sun manasit sitten, minkä takia mä sanoin joka toisessa jaksossa, että maistaruus on menetetty, mutta nyt me ollaan hmm. nähty se, että kuitenkin pitää muistaa, että perässä ei ole koskaan, ei viime vuonnakaan ole taistellut oikeasti mestaruudesta. Tänä vuonna muut on niin kaukana, että hänelle on annettu se tai hänelle ei ole annettu sitä roolia, että auta maksia, vaan hänelle on vaan sanottu, että teet parhaas. Ja hän, tuota kilpailuhenkisenä kilpakuljettajana, on nyt no, hänen parhaansa, että hän voittaa mestaruuden. Mutta toi paineet, paineet sieltä kyky on nyt niin kuin isoin ongelma peräsillä ehdottomasti, mitä tällä hetkellä on. Että kyllä hän osaa ajaa sitten, kun sille päälle sattuu. Ja se on nyt toi jännä juttu. Esimerkiksi mitä toi Helmut Marko sanoi tällä viikolla, että nyt kun Peres ei enää ole mestaruustaistossa kiinni, niin hän voi lopettaa se stressaamisen ja hän voi keskittyä siihen ajamiseen, mistä hänelle maksetaan. Joo, ei mulla oikeastaan ole tuossa Red Bullista mitään muuta. Kuin, mitä siitä nyt sitten puhuu, kun auto toimii ja toinen kuski on ja toinen taas ei saa nyt tuossa mitään aikaa, niin mun mielestä tämä oli tässä. <laughs> Max Verstappen kolminkertainen maailmanmestari ja Sergio Perez kolminkertainen tokasia. Eikö eihän se siis voittanut niin. tokasia B1. Ja hävisi vikassa kisassa Leclercille. Niin, koska Max vähän... Tota... <höh> Olisiko se muuten voittanut, jos se Max olisi auttanut Se oli tasan niin pisteestä kiinni, että jos Max olisi väistänyt siellä Brasiliassa, päästänyt Peresin ohi, niin Perez olisi tullut tokaksi mestaruudessa. Ihan uskomaton kundi, ihan uskomaton kundi, mutta ei mennä siihen nyt enempää. Tuossa oli vähän TikTokissa kommentti, että sä olla vähän liian negatiivinen noita maksia kohtaan, niin... Tuota, Joo. <laughs> varoa vähän ja sitä nyt mä, ke... mä... nyt mä oon kehunut sitä tänään. Tänään tuli paljon kehuja. Toi tota, persistä mä vielä heitin sellaisia, että kun me katsotaan tätä pistettä niin siis... tuossa on semmonen... 30 pistettä Hamiltonin ja Persin välissä, että... Tänä vuonna se ei ole missään nimessä Leclerc, joka voi haastaa Peresin sitä toka-asiaa, mutta se olisi, mä väittäisin, että se on Hamilton. Ai sä heitä Alonso et usko äh, Alonso tulee suorittaa hyvin, mutta kyllä Hamilton tulee kerää enemmän pisteet loppukaudesta. Kyllä mä uskon näin. Okei, okay. otetaan talteen. Saa, saa, ottaa talta. Siinä on tommonen pieni. Voidaan heittää homma betsi. Mä veikkaan, että Hamilton kerää enemmän pisteitä, kuin Alonso. Hmm, mutta Alonso voittaa aika sen kisan. Lähelle. Hamilton ei tarvitse voittaa sitä kisaa mutta Hamilton tulee kerran niin. lopussa vaikka, vaikka yhden pisteen enemmän, mutta kerran enemmän. Mm. Niin jos Peres häviää tota, mestaruudessa Hamiltonille ja Alonsolle tai jommalle kummalle, jos hän ei aja tokaksi äh, kuljettajien mestaruudessa, niin mä väitän, että siinä kohtaa Red Bull aikaa miettiä, että tarvitseeko häntä enää tuolla tallissa vai on, onko heillä parempia parempi mm. vaihtoehto. Yep. Koska kyllä mä siinä kohtaa, niin että kun tallimestaruus, sehän on se tärkeä, ja muuten, että Peresin tehtävä on ajaa tokaksi ja varmistaa tallimestaruus. Niin, kyllä hmm. mä ehkä kokeilisin jo sitten niinku kahden, ei kuin, kahe, niin kuin itse mitään kolmen vuoden jälkeen, kun Peresi on nyt tuolla ajatettu. Niin kyllä mä lähtisin Uut. jopa riskeerasta Tsunodaa sitten sen jälkeen, sinne ensi vuonna. Niin, uutta, yes, uutta yes, mä niin vaan tilalle siihen. Niin. Niin. Sitten jos Tsunoda ja. ajaa huonosti ensi vuonna, niin sitten kyllähän siellä on niinku jonoksasti sitä porukkaa. Niin, aina niitä otetaan niin. sitten ulos. Vaihdetaan, vaihdetaan. Sitten seuraavaksi laitetaanko sukki. Ei vaan, mutta yep. tietysti mä ymmärrän sen, että he, miksi, niin kuin mä sanoin jossain vaiheessa, että miksi ne vaihtoivat strategiaa, kun se toimii, että maksoi sieltä ta, se herra ja hidalko, ja sitten siellä on joku, joku tota, saa vähän voit, muutamat voitot, mikä pitää muistaa, kuin mikä, miten iso suoritus se on niin jo, että sä saat niin voiton tilille tuossa niin, sar, sarjassa. Että to, on tosi ovi ukkoitua lajannut, jotka ei ole ikinä voittanut. Että se, että sä voitat sen yhden kisan, niin varmasti sekin on houkuttelee tuossa. Et, ja tietysti se kilpailukykyinen auto, niin, niin, niin en yhtään ihmettele, miksi joku sen niin haluaa Red Bullille, mutta sitten tuo asetelma on tietysti varmaan jo kirjoittamisvaiheessa ihan selväksi. Sekin pitää myös heittää että tuosta Peresistä, että Peresillä on enemmän voittoja koko F1-urallaan kuin äh, mm. Mieti sitä. Mieti hetkeä, hetkeä aikaa. Yeah. Tuo on niin ton, kun sanoisit jollekin kaksi vuotta, sanotaan 2019 kaudella, kun joku sanoisi tuonne. Että neljän vuoden päästä Peresillä on enemmän voittoja kuin tällä kuljettajalla, joka näyttää siltä, että. Tai joka oli parempi kuin Vettel silloin Ferrarilla ja näytti niin kuin ihan uskomattomalta silloin. Ja no, on näyttänyt tälläkin kaudella silloin, kun se auto on kulkenut. Mutta joo, odotetaanko pieni tota, ennakko sitten tuohon Kanada-osakilpailuun, niin katsotaan muita ajankohtaisia juttuja meidän podiumveikkaukset Kanadaan. Meinaan ensi viikolla joudutaan skippaamaan toi jakso. Ja palataan sitten vasta Kanadan kisan jälkeen seuraavan kerran. Niin Kanada osakilpailusta 18.6. sunnuntaina ajetaan kello 9 Suomen aikaa toi itse kisa. Ja sitten lauantaina 17. päivä kello 23 ajetaan aika ajot. Eli siinä on tämmöinen jännä, jännä, että noin tulee noin myöhään Suomen aikaa. aika iso toi aikaero. Mutta ei siinä tota, mitäs noin meidän podiumveikkaukset meni tuolla Barcelonassa? No meni aika perssille. Mä luotin tuohon peressiin, mutta että luota enää. <hah> oh. Ainakaan voiton suhteen, tietysti sitten se voittaa. Tämä on tämmöistä käänteistä psykologiaa, että, <hah> tota, tehdään näin. Ja siis sit, sit. nyt kun mä tästä katon, niin siis tota, mä veikkasin Alonso, sä veikkasit peresiin. Molemmoille meni ihan mitä sattuu se aikaa. Ja... Mm -hmm. ihan... Oli peres tokana mersun. vielä, niin sekin vielä. Just. tuon meresun, mersun, mutta meni valitettavasti väärin. Joo. No, Miksille, et... Jos peres olisi suorittanut, niin kuin hänen piti suorittaa, niin hän on ajanut tokaksi. kaksi. Ja silloin Hamilton olisi jäänyt kolmanneksi. Mä olisin saanut kaksi pistettä. Mutta kun Persi ei voinut luottaa, niin nyt en saanut yhtään. Eli nolla pistettä molemmille. Ei mitään, lähdetään Vetää taas vuorotelle. Kolmosesta ykköseen. Kuka ajaa Kanadassa kolmanneksi? Russell. Joo, joo. Toi kyllä, joo, joo. Mä en ole, itse, mulla ei ole mitään pohjaa vielä tähän näin. Tota, mä en ole miettinyt, ei ollenkaan mulkaan. mutta Ei Musta tuntuu. Ja Russeli siis kolma, aja kolmanneksi siis. Kyllä, kyllä. Ja ah, niin, Joo. mä oon laittu vasta väärinpäin tänne Lappiin. Niin. Höh. No, mutta me on nyt kaksi huonoa viikonloppua peräsiltä. Voidaanko me nähdä kolme peräkkäin? Kyllä mä, kyllä mä laitan mm -hmm. mä, mä, laitan Hamilton kolmas taas. Mä mietin, että lähdekö me hakemaan safetyä. Ne, ne safetytkin on mennyt vähän huonosti nyt tässä. Niin. Ei tässä ole safetyä. Miten mitäs mä nyt tekisin niin, että mä laittaisin ton, et, tästä tulee taas rapaa, mutta lähdetään hakemaan nyt supertriplaa, jos pelaisin niin vähän isoppa, isoppa tota, polkaletta tähän, niin Verstappen on kakkonen. Ai, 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 vitsi, mä tykkään näistä kyllä, siis osu tai ei, niin mä tykkään tää ja aina kuitenkin kokeilee, mutta siis mä oon pisteen jäljessä, mun on pakka saada se vähintään se yksi piste näin mun veikkauksella, niin mä oon tylsä, perestoka. No niin, kuka voittaa? Kanadan GP, Krisu, kuka se on? Okei, okay, nyt joku totta pistää, mutta jalkapuuhun, mutta Tämä on nyt Hamilton. <hysy> <hysy> mä jotenkin mä vähän haistoin, että se tulee tuolta, kun sä sanoit että noita juttuja. Mersu voittaisi jo nyt yhdeksännen kisa. Ja. Kaksi ja. kisaa he on testannut noita uutta, täysin uutta konseptia koko autolle ja ulkonäkö kaikki muuttunut. Ja kolmannessa irtoaa nyt tulee isoja niin, tota, iso päivityksiä, tulee seuraavaakin kisan, hmm. niin, tota, en, en, väitä, että Mersu ihan raalla voimalla voittaisi, mutta et siellä vähän häppeninkin Verstappenilla. joutuu tulla takajoukoista, että aika jos tulee mäliä ja sitten vaihtaa osia näin. Niin aika ei ole muka. Tämä on vähän paha, tot... Tämä on vähän paha peres, mutta kyllä se on varmaan, varmaa, että se on kumittu. Kälkikahinoissa, mennään tuolla. Se on hyvä. Sanotaan näin, että mä, tota, mä petaan tämän sun, mä tykkään tästä vaihtoehdosta kyllä. Mä petaan sulle tällaiseen, että tota, ä, siellä tulee myöhäinen safety car, joka kusee Verstappenin kisa ja sitten Hamilton saa help ä, voiton sille. Et Verstappen ihan raivona ve painaa viikat kymmenen kiekkaa siellä, tota, yrittää ottaa kiinni, mutta ei, ei ihan pääse ohittaa sit siihen loppuun. Ja Hamilton ottaa Kille. pitkän tauon jälkeen. Ki voit. Ei mitään, mä oon tylsä, Verstappen voittaa. Mä, en, tota, mä veikkasin kaksi kisaa putkea, että Alonso voittaa, no ei se ollut siellä päin. Näin Monakas oli kyllä aika lähellä. Mm. Mut, tota, joo, ei, mä, mä, en pelaa enää yhtään tässä. Siis niin nyt mä veikkaan loppukauden ihan sama, mitä tapahtuu. Koko loppukauden. Niin Verstappe voittaa, voittaa, voittaa joka kisa. Sieltä se tulee. Näissä tässä... Mäkin... pakko saada pisteet. Niin, mäkin yritin tuossa yritin sitä täällä on yrittänyt pelata, mutta nyt mulla on pari kisää, ja persille melkein siinä, en mä saanut mitään eroa katsoa. Katsotaan nyt käy. Kyllä meillä on niin kuin, tämä justiinsa, että ei tarvitse saada podiumilta nimeä oikein, vaan järjestys pitää olla oikein. Sehän tästä tekee just jännittävän tästä, tästä hommasta. Niin. meillä olisi niin enemmän pisteitä. Mutta kun tuo on niin sattuman kauppaa, että yhdellä näistä kolmesta kuskista menee kisa vähän, miten menee, ja sitten kaikki kolme on väärässä järjestyksessä. Mutta ei mitään. Sun Öö, rivi Häm muun muassa rivi Verperhäm. En mä tiedä. Jos, jos tää Verperhäm tulee, niin on kyllä niin hanurista oleva kisa. Ja kumpikaan muuten Veikka Alonso on aika, <coughs> aika, jännä. Joo, nyt, nyt on pieni tota, suvaltuvaihe, mutta... Sanotaanko näin, että juna on Nä. pysähtynyt, juna on pysähtynyt? Ei vielä, ei vielä. No Sitten ei mitään tota, kauden muita ajankohtaisia aiheita. Toh, ainakin tällä viikolla ei siis aita formuloita. Toi Kanada GP on vasta sitä seuraavalla, mutta meillä ajetaan Lemon. Onko sulla siitä jotain? joo, sä luit mun ajatukset. Ajattelin, että mä ajattelin, nostanut sen siinä. Joo, pakko semmoinen tausta tässä. Mä yleensä, en ikinä, Mä oon, monesti niin kuin kelannut, että joskus mä katon se koko niin kuin läpi, mutta ei ole ikinä tullut katsottua. Monen vuosin seuraavana enemmän, jonain vuosin vähän vähemmän. Mutta nyt tuolla tällä hetkellä lemaisessa todella mielenkiintoinen tilanne, koska heillä on tämä pääluokka, niin hypercar on, tota, tuli muutama kausi sitten. Siellä oli vähän, siellä siis luodaan tämmöisiä omia innovaatioita, auton merkit saa tulla aika vapailla käsillä, saa tulla tekemään tiettyjä sääntöjen raameissa, niin sitten sen oman autonsa. Ja siellä nähdään tosi paljon oman näköisiä luomuksia, kannattaa käydä chiva kuvia, minkä näköisiä siellä on, se on aika mageeta tämä tosiaan myös taustalla on se niin että sitten se auttaa tämmöistä teollisuutta myös se rakentamaan uusia innovaatioita. Ja nythän tässä luokassa on se hyvä että siellä on oikeasti paljon valmistajia. Kun tämä tuotiin ekaa kertaa tähän sarjaan, niin siellä oli vain muutama pari hassua. Taisi olla ää, Toyota, Audi, jos muistan oikein, ja sitten tuommoinen Kickenhaus, joka on tämmöinen yksityistalli. Mutta nyt siellä on tänä vuonna todella paljon autovalmistajia, me voitaisiin luotella Cadillac, Porsche, Toyota, sitten on tota, Jota, se on semmoinen öö, tota, yksityistalli, sitten on Ferrari, uh, sitten on Peugeot ja tämä Klickenhaus, joka oli jo edellä mainittu, ja sitten on mm. myös muita, jotka ajaa Cadillacin, tai itse asiassa tämä Airsteam Jota ajaa Porschen autolla, ja tota, Action Express Racing aja kadillakin autolla, mutta siis todella paljon valmistajia on mukana tässä, mikä on loistava juttu, että tuossa tulee todella huipputaistelu, taistelu, että kuka voittaa tuon koko sarjan tai tota koko kisan. silleen hienoa, että kannattaa seuraa, jos löytyy Eurosport tai Discover Discovery Plus, niin sieltä näkee. mielenkiintoinen sarja, mä yritän tässä kiikaroidaan onko suomalaisia tänä vuonna mukana, niin ei taida olla. Se on paikka, yleensä siellä on Toni Villanderi ollut ainakin messissä monen vuonna se, mikä tässä sarjassa on myös, jos tämmöistä mainospuhetta että jatketaan, niin täällä on tosi paljon niin vanhoja formula kuljettiin, vanhoja tosi menestyneitä niin, ja edelleen menestyneitä niin moottoriautoilijoita. se on aina kiva nähdä, kun katsoo tuota sarjaa, niin sitten sieltä lävähtää aina ruutu, että ai toikin ajaa tuolle, ja toikin ajaa tuolla, että se jo siellä. Et, tosi paljon niin tässä me, suoraan listan mukaan niin on Sebastian Burde ja Antonio Giovinacci ja Felipe Nasrki ajaa formuloita ja tota Sebastian Buemi, tänne Kabu ja tämän kaltaisia nimiä tuolla vilisee paljon. ja se button. Myös näissä, Niin, Button ajaa. Itse, asiassa, mä, en, mä en ole nyt tota, perehtynyt tähän ajan tämmöisessä Karake 5-6-sarjassa, jossa ovat ainoa. Niin ainoana. Et mä, en tiedä, mä en ole perehtynyt, että mikä... Ai, niin hän tota... hänestä NASCAR? Eli se on siis NASCAR-auto. Niin, aivan, aivan just. Joka oli siis se neljä neljäs sarja, ja. ja siis että et yksi NASCAR-auto ajaa yhtä sarjaa. Kyllä, se oli vähän hassukunut. Mä en tiedä, mä en itse tiennyt sitä, että Button ajaa just sitä autoa. Joo. Mutta Nascar-autolla Button... 24 tuntia, se on aika villi. Joo, hän tosiaan tuossa samassa kisassa, missä Kimi ajoi tuolla tota, Texasissa, niin ajoi myös yhden naskaren sarjan kilpailu, ah, niin ja totta. tosiaan hänen, hänen tota, kuljettaja parina Jimmy Johnson, joka on tietysti pitkäaikainen tota, uh, ilmestys tuolla NASCARissa, ja sitten Mike Rockefeller, joka on DM, noissa koppia paljon viihtynyt Keski-Euroopassa, BTMS mukaan lukien, niin mielenkiintoisia. Mä en itse asiassa hyvät heidit on, koska mä en ole tuohon perehtynyt, niin sieltähän se tuli, että tämmöinen Et sen verran mä näin jotain että TikTokissa sanoit juttua. Mä en itse ole seurannut koskaan tota lemaa, niin kuin tämä f 1 on silleen, vaan sanotaan, että vie niin paljon, vie niin paljon tota kapasiteettia, että ei oikein seuraa sitten muita urheilulla. Ja ylipäänsäkään, puhumattakaan moottoriurheilusta. Mutta vaikuttaa tänä vuonna niinku ekstra, ekstra mielenkiintoiselta ja varmasti jotain koosteita muuta tuun itsekin katsomaan. Siinä on muuten kaikki. Tähän vielä loppuu hei heitto, että onnittelut me. Me selvittiin kymmenenteen jaksoa, että <hä> tässä podcastissa, että 90 prosenttia kaikista podcasteista päättyy ennen kymmentä jaksoa. Se on vähän niin kuin mun YouTube-ura, että siellä monet sarjat päättyy. Ennen ne ja. varmaan suuri jos. Mä en tiedä, kun mä en ikinä tehnyt mitään YouTube-sarjaa itsekään, niin yli kymmentä jaksoa, ellei, ellei mä oon kuvannut kerralla tai jotain, mutta tää on ainakin selvinnyt, ja nämä on vielä pisimpiä videoita, mitä mä oon koskaan tehnyt. Juuri näin. Tässä aika paljon joutuu editoida kuitenkin per jakso, ja tota, palataan teidän kommentteihin sun muihin sitten tuossa paremmalla ajalla. Täällä oli Veeti Koivisto kirjoittanut, että mä voisin puhua enemmän Hamiltonista, niin tässä jaksossa tuli paljon Hamiltonia. Mun, mun, ei anneta puhua enempää Sulle oli tullut, että älä puhu niin paljon negatiivista Verstappenista, se me käytiinkin tuossa aikaisemmin läpi. Se oli TikTok, suoraan TikTok okay. että se. Ko koitetaan. Tiimis. Muista. Ei mitä palataan Kanada GP jälkeen käydään läpi, mitä se kisa on mennyt parisen viikon päästä ja erittäin hyvää alkanutta kesää kaikille. Moro. More. Moro, moro.